Sillä on paljon kannatusta, vihreillä paljon vähemmän. Miten tämä juopa kurotaan umpeen? Mä näen, että siinä on ehkä 4 konstia. Ensimmäinen liittyy siihen, että mistä politiikasta me ylipäätään puhutaan. Jos kysytään ihmisiltä, että luottaisitko vihreiden käsiin jonkin tietyn pulman ratkaisemisen, niin varmaan moni antaisi meille ilmastonmuutoksen torjumisen. Mutta kuinka moni luottaisi vihreiden käsiin talouskriisin ratkaisemisen tai arjen turvallisuuden parantamisen? Aika harma. Meidän pitää vallata perinteisten vanhojen puolueen hallitsemia politiikka-alueita itsellemme. Toinen koskee prioriteetteja. Vihreät on hirveän eteviä puhumaan vaikka seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksista tai eläinten oikeuksista. Mutta jos mennään tuonne ulos kysymään katulla vastaan käveleviltä ihmisiltä, että mitkä on niiden pääasiallisia huolia. Ne on varmaan, että säilyykö työpaikka jatkossa, onko laadukkaita julkisia palveluita saatavilla, onko turvallista liikkua kadulla öisin. Niihin sellaisiin kysymyksiin meidän pitää vastata, meidän pitää olla paljon herkempiä kuuntelemaan niitä huolia. Meidän pitää myös miettiä meidän kieltä. Me ollaan hirveän eteviä puhumaan etäisesti, akateemisesti, abstraktisti. Meidän pitää pystyä pukemaan meidän hyvät tavoitteet ja ajatukset sellaiseen muotoon, että kuka tahansa keskiverto ihminen ne myös ymmärtää. Ja neljäntenä asiana kuva. Minkälainen kuva me annetaan itsestämme ulospäin? Se pitää näkyä myös puheenjohtajistossa. Puheenjohtajisto pitää heijastaa sitä, että vihreät on hyvä valinta naisille ja miehille molemmille. Vihreät on hyvä valinta pieneltä pöpeliköstä tuleville ihmisille ja suurissa kaupungeissa asuville ihmisille. Eli vihreistä pitää tehdä koko Suomen puolue näillä ja monilla muilla eväillä. Ja sen takia olen Tyrkyllä varapuheenjohtaja.